miltä se japanialaisen Michelin ravintolan meny näyttää. Erittäin mielenkiintoiselta. Ei ole aikaisemmin tämmöistä kaiseki-menua syöty. Mikä se on? Se on tämmönen vanha keisarillinen japanilainen keittiö. Ja kukatkin kukkii ihan kuin oltais Japaniassa. So you have three kinds of appetizer first. On your right side, a sushi of boiled shrimp, and the bouillon is a kind of white fish, and the front one is a boiled white asparagus, and a bamboo shoot with a Japanese kinome miso sauce. And this one is a simmered turnip with a cotton, and the front one is a spinach and aubergine. On your left side, you have a simmered squid with a rice cake, and the front one is a bimi with the boiled egg. En saa päättää, mistä mä aloitan. Kaunis. Niin hyvä, ettei sanotuksi saa. Mutta maistetaanpa sitten tätä sakea, mitä meillä on. Suosittelen, että lopetat kuvaamisen ja rupeat syömään. No. Oletko sä ottanut tästä kuvaa? Kamera käy. Kamera käy. Tässä meillä on lasissa Mr. Daasi. Maskuliininen, komea, hieman kopea herra. Tässä meillä on lasissa, onko se Elizabeth vai Liz? Jane Austenista kuitenkin puhumme. Hyvin kepeä, kukkais, ketomainen olento, joka tanssii perhosten kanssa. Chin chin. Maar daar geloof ik echt in. Ik geloof er echt in. Dat is mooi. 4 tuntia myöhemmin. 7 aloitettiin, nyt on kello 11. Ik heb zo gereden. Käsittämättömän hyvä päivällinen. Jälkkäri menossa, se on ilmeisesti ateria kokonaan, tai siis annosnumero. Gewoon in de hele wereld op. Olisiko 7? En ole ihan varma. Toen niks gebeurd is, dus hij aan de Koko ilta ollaan juotu erilaisia sakeja. Ja niitä piti olla 6, mutta me ollaan kyllä tässä illan mittaan saatu pari ylimääräistäkin annosta. Ja tätä mitä on lasissa, tämä on nyt sakepohjainen, mutta tähän on jotenkin uutettu luumua. Tässä vaiheessa iltaa on ehkä turha kysyä enää yksityiskohtia, mutta hyvää oli. Chin chin.